Varmasti sitten siinä, siinä näiden näiden tuntien aikana. Viikko merkillisen katoamisen jälkeen poliisi pyysi yleisöltä apua ja vihjeitä on tullut näihin päiviin saakka. Ihmiset ottivat yhteyttä myöskin sitten sillä tavalla, että että kertoivat havainnoista sitten myöhemmin niin yöltä sieltä koskipuiston suunnalta ja, ja myöskin sitten varhaisyön tunneilta tuolta. Onkin suunnalta, mutta, mutta näihin myöhäisempiin havaintoihin me suhtaudutaan tietenkin tietyllä varauksella. Raisan vanhemmat olivat eronneet ja isä tapasi tyttärensä muutama tunti ennen merkillistä katoamista. Johan koripallolla pelasi paljon. Oli urheiluviossa ja en mä tuntu tuntuu käsittämättömältä. Että... Voi kadota että mitään jälkeä jättämättä. Että ei mitään niinku, yhtäkkiä loppuu kaikki, että kukaan ei ole nähnyt mitään eikä kuullut eikä. Keskusrikospoliisi mukaan teini-ikäisiä on jatkuvasti kateissa 10-20, mutta vain jonkun aikaa jäljettömiin on kadonnut korkeintaan yksi vuodessa. Esimerkiksi piiasurmien uhrit löytyivät kuolleena. Tällä hetkellä poliisin tiedossa on lisäksi kaksi varmaa, ulkomaille lähtenyttä teiniikäistä. Lokakuussa neljä vuotta sitten kadonneen Raisan tapaus on siksi erittäin poikkeuksellinen. Hän on kadonnut sillä tavalla konkreettisesti jäljettömiin, että, että, että myöskään mitään vaatetavaraa ei ole. Ei ole, ei ole. Jos olisi auton alle ja kuollut, niin sen olisi surra sen tapauksen pois. Niin olisi varmaan helpompi tilanne sillä, mutta jatkuvat epävarmuus, kun ei tiedä mitä on sattumatta. Kuitenkin aina on sellainen pieni toivon kipinä, että jos hän elossa olisi jostain, että jotain, sitten rupeaa miettiä, että mikä mahtavaa, mahdollisuus se voisi olla sitten, että on se vielä pahempi. Raisa Maria Räisänen oli 16-vuotias Tampereen NMKYn koripalloilija, joka katosi Tampereen keskustassa lauantaina 16. lokakuuta 1999. Vuosia jatkunneista kadonneen henkilön etsinnästä huolimatta katomistapaus ei ole selvinnyt. Tämä on Raisan tarina. Moi ja tervetuloa kuuntelemaan Missä olen podcastia. Kiva kun olet täällä. Missä olen podcast käy lävitse joka tiistai yhtä suomalaista katoamistapausta. Jos et vielä seuraa podcastia Instagramissa, niin suosittelen laittamaan meidät seurantaan. Podin löydät nimellä Missä olen podcast Suomi. Olisin myös todella kiitollinen, jos painaisit Spotifyn ja Podimaan puolella seuraa nappia. Tämän päivänä jakso on tehty yhteistyössä Nextorin kanssa. Nextori on ääni- sekä e-kirjapalvelu, josta löytyy kattava valikoima erilaisia ääni- sekä e-kirjoja. Nextori haluaa nyt tarjota minun kuuntelijoille ilmaisen 45 päivän kokeilujakson. Mene siis osoitteeseen www.nextori.fi kautta missä olen ja aloita ilmainen kuuntelujakso. Raisa Räisänen syntyi maaliskuun 10. päivä vuonna 1983 Tampereella. Raisan perhe asui Raisan lapsuusvuodet Petsamon kaupunginosassa. Perheeseen kuului vanhemmat, pikkusisko ja äidin aiemmasta liitosta syntynyt isoveli. Raisa kävi aloasteen kissamaan alaasteella. Raisa kävi Sammon liikuntapainotteisen yläasteen ja aloitti sen jälkeen Sammon keskuslukion urheilulinjalla. Raisa pelasi Tampereen Namikassa naisten ja A-tyttien Hän harjoitteli lähes päivittäin joukkueen kotihallilla, Namikan kisahallilla. Koripallokentällä Raisa oli luotettava pelaaja. Jokainen joukkuetoveri tiesi, että jos täytyi syöttää, Raisa oli valmiina. Hän olisi voinut nousta tulevaisuudessa naisten koripallon maajoukkueeseen. Raisalla oli nuorempana myös hoitohevonen, mutta koripalloharrastuksen tultua osa arkea lopetti hän tallilla käymisen. Raisan on kerrottu viihtyvän hyvin koulussa ja hän sai sieltä hyvät arvosanat. Raisa tapaili poikaystävänsä, mutta suhde ei ollut vakiintunut. Perheen jäsenet eivät olleet vielä tavanneet poikaystävää. Tampereen keskusta oli Raisalle hyvin tuttu paikka. Hän kävi siellä usein ostoksilla sekä kirjastossa. Viikon loput Raisalla oli koripallopelejä Namikan kotisalissa Tampereen keskustan läheisyydessä. Näin oli myös 16. lokakuuta 1999. Raisa heräsi aamulla, lähti peliin ja teki ottelussa yli 20 pistettä. Hänen joukkueensa vei voiton. Pelin jälkeen Raisa oli kutsunut luokkakaverinsa kylään äidinsä luokse Ruotulaan. Alkuillan Raisa ja luokkakaveri viihtyivät Raisan huoneessa. Tytöt olivat suunnitelleet yhteistä iltaa pitkään. Raisa oli varautunut pyytämään lainaksi täysi-ikäisen ystävänsä henkellisyystodistuksen. Kello yhdeksän aikaan Raisa ja luokkatoveri olivat valmiita lähtemään Tampereen keskustaan. Kaupungin katukuva oli tavanomaista vilkkaampi, sillä Tampereella pidettiin EUn oikeus- ja sisäasioiden huippukokous – Kokousta isännöivät presidentti Martti Ahtisaari ja pääministeri Paavo Lipponen. Paikalla oli runsaasti poliiseja ja turvatoimia Tammerkosken varrella oli kiristetty. Raisa puki ylleen lyhyen puolihameen, punaisen topin, mustan paitapuseron ja mustan blazerin. Jalkoihin hän laittoi mustat sandaalimalliset korkokengät. Raisa ja hänen ystävänsä menivät ravintolat Casablancaan. Raisa tanssi iltalomalla ollen varusmiehen kanssa ja joi jonkin verran alkoholia. Hän ei kuitenkaan ollut kovassa humalassa. Raisa soitti viimeisen puhelunsa poikaystävälleen kello 22.18. Poikaystävä vastasi ja kertoi olevansa kotibileissä Pirkkalassa sinne myös Raisa halusi ja sanoi, että yrittää saada kyydin. Ajo matka Tampereen keskustasta Pirkkalaan kestää noin parikymmentä minuuttia. Tytöt poistuivat kasaplankasta kello 22.50. Hieman ennen yhtä he olivat Hämeenkadun sokoksen edessä. Siellä Raisa ystävä nousi poikakaverinsa autoon. Autossa oli kuljettaja lisäksi tyttö ja kaksi poikaa. Kuski sanoi, että autoon ei mahdu enää lisää kyytiläisiä. Joukko oli suuntaamassa huittisten seurahuoneelle, minne on Tampereelta yli tunnin ajomatka. Ystävä antoi Raisalle 20 markkaa ja varmisti, että tämän Blazerin taskussa olevan kännykän akussa oli virtaa. He sopivat, että soittelevat illan aikana. Autossa olevat näkivät Raisan kävelevän Hämeenkadun yli takaisin Kasaplankan puolelle. He olivat viimeisiä, jotka näkivät Raisan varmasti elossa. Kello lähenteli puolta yötä. Kahdentoista jälkeen ystävä yritti soittaa Raisalle. Kukaan ei vastannut. Ystävä uskoi, että Raisa soittaisi takaisin, kun huomaisi tulleen puhelun. Aamu mennessä Raisan puhelin oli mennyt kiinni lopullisesti. Raisa näiti yritti tavoitella Raisaa sunnuntai aamuna. Puhelu meni kuitenkin suoraan vastaajaan. Ei ollut hänen tapaistaan yöpyä ilmoittamatta kodin ulkopuolella. Raisan piti myös sunnuntaina olla toimitsijana miesten koripallopellissä Namikan kotihallilla. Peliin hän ei koskaan saapunut. Perhe teki katomisilmoituksen vielä samana iltana. Poliisi kirjasi katomisilmoituksen sunnuntaina 17. lokakuuta ja etsintä kuulutti Raisan. Poliisi suhtautui alusta alkaen Raisan katoamiseen vakavasti ja antoi Tampereen seudun takseille Raisan tuntomerkit. Sunnuntaina Raisan isä kävi perheen kesämökillä Teiskossa etsimässä tytärtään. Lisäksi hän kiersi Raisan kummisedän kanssa muutamassa keskusta ravintolassa näyttämässä Raisan kuvaa. Tuloksetta. Koulun juhlasalissa järjestettiin tiistaina Raisan katomisesta tiedotustilaisuus, jossa kaikki oppilaat olivat paikalla. Sisäsuomen poliisin vahvin tutkintalinja on ollut alusta lähtien se, että Raisalle on tehty jotain pahaa. Poliisi ei kuitenkaan pitänyt tapaturmaa täysin mahdottomana vaihtoehtona. Olisiko Raisa voinut joutua veden vaaraan vahingossa? Raisaa ei kuitenkaan löydetty etsinnöistä huolimatta. Poliisi kävi vuosien aikana läpi vesistöä ja maastoa eri puolilla Suomea. Loppusyksyllä 1999 poliisi etsi Raisaa Näsijärveltä, Tammerkoskesta ja Pyhäjärveltä. Lapinniemen Lapinkaaressa asunut nainen kertoi poliiseille, että joi miehensä kanssa aamukahvia puoli neljän aikoihin aamuyöllä. Hän näki ikkunasta tummiin pukeutuneen nuoren naisen kävelevän rakenteilla olevan talon ohi kohti Näsijärven rantaa. Myös monet muut ihmiset ilmoittivat poliisille, että näkivät katomisyönä raisan näköisen nuoren naisen eri aikoihin eri puolilla Tamperetta silminnäkijöiden havainnot ja niiden ajankohdat poikkeavat toisistaan suuresti. Eräs pussikuski kertoi poliisille, että näki Raisan näköisen tytön Lapin tiellä illalla ennen kello 11. Kuski mukaan Raisa oli ollut häntä vanhemman ja lyhyemmän naisen seurassa. Kuski kuvaili, että nainen oli vaalea ja polkkatukkainen. Poliisi ei tavoittanut pussikuskin kuvailemaa naista. Ruusun myyjä kertoi nähneensä raisan näköisen tytön juttelemassa nuorisoporukan kanssa vaateliike kappalin edessä Hämeen kadulla kello 23.30. Tutkinta siirtyi Sisä-Suomen poliisilta keskusrikospoliisille vuonna 2005. 2000-luvulla poliisi sai lukuisia autoihin liittyviä vihjeitä. Poliisi on julkisuudessa etsinyt museo- ja jenkkiautoja. Lokakuussa 2005 poliisi sai vihjeen. Vanhoja autoja harrastavan mies huomasi välikohtauksen ravintola Casablanca nurkilla muutaman minuutin yli 11. Hän kertoi, että Raisan näköinen tyttö työnnettiin mustaan museoautoon. 1950-luvun kädiläkkiin tai Neuvostoliiton aikaisen limusiinin saikan kyytiin. Autoharrastaja ilmoitti havainnoistaan poliiseille vasta vuosia myöhemmin. Hän oli uskonut, ettei sillä ole merkitystä. Poliisi alkoi kuitenkin etsiä autoa Tampereen keskustan valvontakamerakuvista. Toukokuussa 2006 poliisi julkaisi mediassa videokuvasta taltioidun pysätyskuvan Amerikan raudasta. Kuvassa autolla ajettiin Raisan katomisiltana Hämeen siltaa pitkin kohti länttä noin kello kahdeksan aikaan. Auton omistajaksi paljastui apulannan rumpali Sipe Santapukki. Hän ilmoittautui poliisille oma-aloitteellisesti. Selvisi, että Sipen auto on 1960-luvun kädilläkin. Poliisin autoharrastajan vihjeen perusteella etsimä auto sen sijaan oli 1950-luvulta. Poliisi rajasi Sipen nopeasti tutkinnan ulkopuolelle. Poliisi ei ole löytänyt auton harrastajan näkemää 1950-luvun autoa. 2000-luvulla poliisi sai 1950-luvun museoauton lisäksi vihjeitä Jenkkiautosta – Vuosina 2007 ja 2009 kaksi silminnäkijää kertoi, että nuori nainen pakotettiin amerikkalaisen näköisen auton kyytiin Hämenkadulla sokoksen edessä. Silminnäkijät kuvailivat autoa isoksi ja leveäksi. Heidän mukaansa myös auton perävalot olivat leveät. Alkuvuonna 2009 pariskunta kertoi poliisille nähneensä raisan näköisen tytön Hämeenkadun ja Kuninkaankadun risteyksessä Tampereen keskustassa. Pariskunnan mukaan tyttö käveli nopeasti ja määrätietoisesti eteenpäin. Poliisi tarkisti alueen valvontakameroiden tallenteet, joiden mukaan pari oli kävellyt Tampereen keskustassa kello 23.53. Pariskunnan havainto voisi sopia yhteen toisen vihjeen kanssa. Nelikymppinen mies kertoi, että oli tanssittanut raisan näköistä naista Tampereen seurahuoneella kello 11-12 välisenä aikana. Seurahuone oli Hämeenpuisto 17. noin 600 metrin päässä Sokoksesta. Myöskään Kuninkaan katu ei ollut kaukana seurahuoneen humusta. Miehen mukaan tanssikumppani oli ollut kylmissään. Hän oli etsinyt kavereitaan, joiden uskoi tulleen ravintolaan jo aiemmin. Heitä ei kuitenkaan näkynyt seurahuoneella. Keskusrikospoliisi alkoi tutkia Näsijärveä uudelleen vuonna 2011. Koljon selällä kalastamassa ollut mies kertoi, että hänen uistimeensa oli jäänyt kiinni naisen tukkaa, noin 7-8 metrin syvyydessä 2000-luvun alkupuolella. Poliisin mukaan vihje tarkistettiin 17. heinäkuuta 2002. Poliisi löysi paikalta vain uppo tukkeja. Vuonna 2011 kävi myös ilmi, että keskusrikospoliisi oli kuunnellut tamperelaisen lääkärin puheluita loppuvuonna 2006. Poliisi oli kiinnostunut lääkäristä hänen naisystävänsä kertoman perusteella. Nainen ja lääkäri olivat seurustelleet vuosi Raisan katomisen jälkeen. Naisystävä mukaan väkivallasta viettynyt lääkäri tiesi, mitä Raisalle tapahtui. Lääkäri oli kertonut, että katomiseen oli sekaantunut henkilöitä, joiden ei ikinä uskoisi olevan tapahtuneessa mukana. Lääkäri omisti asunnon sen reitin varrelta, jota kautta Raisa käveli Tampereen keskustasta isänsä luokse Petsamoon. Televalvonnassa ei paljastunut viitteitä siitä, että lääkärillä olisi ollut tekemistä Raisan katomisen kanssa. Lääkäri menehtyi 2010-luvulla. Vuonna 2015 keskusrikospoliisi sai uuden vihjeen. Eräs mies oli tunnustanut vieneen Raisan elämän ja vienyt hänet maakuoppaan omille mailleen pälkäneellä. Poliisi suhtautui tunnustuksen varauksella, koska se perustui ravintolapuheisiin. Tunnustuksen tehnyt mies ja sen kuullut pubin omistaja olivat jo menehtyneet. Keskusrikospoliisi sai vihjeen kolmannelta henkilöltä. Poliisi kuuli todistajina Tampereen keskustassa sijaitsevan pubin kanta ja epäilyn lähipiiriä. Poliisi tutki myös pälkäneläisen rantamökin lähistöä. Poliisi ei saanut puheille vahvistusta eikä raisaa löydetty. Samana vuonna suomalainen taksinkuljettaja ilmoitti poliisille, että oli ottanut kyytiin raisan näköisen naisen Tampereen keskustasta katomisyönä. Taksikuski mukaan naisen seurassa oli tummahiuksinen turkkilaisen näköinen mies. Mies oli naista lyhyempi. Mien ikää taksikuski ei osannut arvioida. Kuski mukaan raisan näköinen nainen oli ollut peloissaan ja kyseli, miten hänelle käy. Voin viedä sinut myös kotiin, ei sinulle kuinkaan käy, taksikuski vastasi. Kuljettaja vei kaksikon Multiojan kadulle Multisiltaan. Kaupungin osa sijaitsee alle 10 kilometrin päässä Tampereen keskustasta etelään. Alueella on kahdeksan isoa kerrostaloa. Vuoden 2015 jälkeen poliisi teki etsintöjä kerrostalojen läheisyydessä ja puhutti alueen asukkaita. Moni on miettinyt, että miksi taksikuski kertoi tiedonsa poliisille vasta yli 15 vuotta katomisen jälkeen. Poliisin mukaan miehen lähipiiri painosti kuljettajan poliisin puheille. Poliisi ei ole tutkinnallisista syistä paljastanut tarkkaa paikkaa, mistä taksikuski noukki kaksikon kyytinsä. Paikka ei ole kaukana Sokoksen edustalta, missä Raisa nähtiin viimeisen kerran varmuudella. Kuskin mukaan kello oli noin kahdeksan. Taksikuskille tuli mieleen tyypillinen pizzeria myyjä naisen seurassa ollesta miehestä. Poliisi jäljitti Tampereen keskustassa Hämeen kadulla sijainneen pizzerian omistajaa ja työntekijöitä. Vihjeiden mukaan osa työntekijöistä asui Raisan katomisvuonna Multisillassa. Eräs pizzerian miesmyyjä on ollut poliisin kiinnostuksen kohteena vuosia. Silminnäkijät kertovat, että mies jutteli itseään nuoremman ja pidemmän naisen kanssa Tampereen keskustassa sen jälkeen, kun Raisa erosi ystävistään. Myyjällä oli suomalainen naisystävä Raisan katomisen aikoihin. Nainen kiisti liikkuneensa tuona lauantai-iltana miehensä seurassa. Myyjä taas on kieltänyt tuntevansa tai nähneensä Raisaa. Heinäkuussa 1999 Raisa oli kohdannut seitsemän hengen miesporukan Tampereen keskustorilla. Myöhemmin poliisi liitti kaksi miehistä Raisan katomisen tutkintaan autoharrastajalta vuonna 2005 tullen vihjeen perusteella. Harrastaja näki, kun Raisan näköinen tyttö pakotettiin katomisyönä limusiinin tyyppisen auton kyytiin. Poliisi telekuunteli ja valvoi kahta miestä vuonna 2008. Lisäksi vuoden 2008 kesällä poliisi seurasi miestä, joka oli Raisan katomisen aikaan lähes nelikymppinen. Myös tämä mies vastasi autoharrastajan kertomiin tuntomerkkeihin henkilöstä, joka pakotti raisanäköisen näköisen tytön limusiinin tyyppisen autoon takapenkille. Epäilyn miehen tuttavan yhtiöllä oli omistuksessaan kuvailuun sopiva vanha auto. Neljäs poliisin kiinnostuksen kohteeksi joutunut mies oli kolmekymppinen rikostaustaiden vartija. Pakkokeinoasiakirjojen mukaan hän saattaisi liittyä aiemmin lehtien uutisoimaan pariskunnan havaintoon kuninkaan kadulla Tampereen keskustassa. Vuonna 2009 poliisi oli jättänyt kertomatta, että pariskunta näki tytön kävelevän liikerakennukseen. Pariskunta kertoi, että rakennuksen sisällä ollut henkilö päästi tytön sisään. Poliisi epäili, että vartija saattaisi olla pariskunnan ovella näkemä hahmo. Hän hoiti aikonaan juuri tuon rakennuksen vartiointia. Poliisin mukaan rakennuksessa oli liikkunut vain vartija Raisan katomisyönä. Syksyllä 2011 ja keväällä 2012 keskusrikospoliisi seurasi viidettä epäiltyä. Kolmekymppinen mies liittyi 2000-luvun Havantoihin Jenkkiautosta Hämeen kadun sokoksen edustalla. Kuvailuun sopi 1970-luvun Dodge Monaco-auto. Epäilty mies ajoi kyseistä autoa raisan katomisen aikoihin. Hän ei kuitenkaan omistanut kyseistä autoa. Poliisille selvisi, että mies oli aiemmin 1990-luvulla ahdistellut erästä naista automatkalla Tampereelta Lahteen. Kuudes epäilty oli 1980-luvulla syntynyt mies, jota keskusrikospoliisi tarkkaili keväällä 2013. Mies oli itkien kertonut tyttöystävälleen vieneen Raisalta elämän ja dumppanneensa hänet jonnekin. Pari oli seurustellut Raisan katomisen jälkeen. Kaikki telekuuntelussa ja valvonnassa olleet miehet on kuitenkin nyt rajattu tutkinnassa epäilysten ulkopuolelle. 14. lokakuuta 2019 Aamulehti julkaisi Tampereen keskustan valvontakameran tallenteesta uudet taltioidut pysäytyskuvat autosta Raisan katomisillalta. Kuvat liittyivät kahteen 2000-luvun vihjeeseen. Silminnäkijät olivat kertoneet, että nuori nainen pakotettiin jenkkiauton tyyppisen autoon kyytiin Hämeenkadulla Sokoksen edessä. Lisäksi poliisi sai vuonna 2019 uuden vihjeen jenkkiautosta. Jälleen silminnäkijä kertoi, että nuori nainen oli noussut katomisyönä auton kyytiin. Aamulehden uutisen ilmestymisen jälkeen useat autoharrastajat kiinnittävät huomiota, että kuvissa oli yhden sijaan kaksi eri autoa todennäköisesti vuoden 1982 Buick Electra ja saman vuosikymmenen Dodge Aspen. Myöhemmin KRP tarkensi julkisuudessa olleita arvioita autoista. Aspenin vuosimalli oli väliltä 1976–1978 ja Buikki 1979–1985. Poliisi ei ole saanut selville kuvissa olevien autojen omistajia. Pian uutisoinnin jälkeen aamulehden toimitukseen soitti mies, jota poliisi kuuli myöhemmin. Mies oli omien sanojensa mukaan Raisan katomisen jälkeisenä aamuna 17. lokakuuta metsälenkillä kahden koiransa kanssa Hervannan lähistöllä. Mies ja koirat Kävelivät kello 6.15 Salmenkallion tiellä kohti Makkarajärvelle johtavaa polkua. Yhtäkkiä mies kuuli moottorin ääntä. Pian mutkan takaa ilmestyi amerikkalaistyyppinen auto. Se pysähtyi, seisoi hetken paikoillaan ja lähti sitten jälleen liikkeelle. Kiihdytti ja ohitti miehen kovalla vauhdilla. Mies kuvaili, ajajaa vaalea hiuksiseksi, skandinaavisen näköiseksi ja ruumirakenteeltaan riskiksi. Yllä miehellä oli punainen kauluspaita ja farkkutakki. Auto jatkoi matkaansa ruskontien yli Hervannan valtaväylälle. Mies käveli Makkarajärven, Uimarannan ja Majarannan risteysten ohimetsään kohti Hervantajärven rantaa. Koirat alkoivat haukkua rantaviivan tuntumassa. Mies ei kuitenkaan huomannut mitään erikoista, vaan jatkoi lenkkiään. Keskusrikospoliisilla oli loppuvuonna 2019 raisan katomiseen liittyen useita tutkintalinjoja. Museo- ja jenkkiautohavaintojen sekä taksinkuljettajan kertomuksen lisäksi Poliisia kiinnostivat yhä havainnot naiskaksikosta Raisan katomisyönä. Raisaa muistuttava tyttö ja häntä vanhempi ja lyhyempi tummahiuksinen nainen oli nähty kävelemässä Koskipuiston suuntaan ja sieltä eteenpäin. Hotelli Tammerin portailla seissyt silminnäkiä näki heidän tulevan Koskipuistoista noin kello 0,40. Eräs pariskunta kertoi nähneensä tytön ja naisen kävelevän tuomiokirkon ohi Lapin tielle kohti armonkalliota. Havaintojen perusteella Raisa on kävellyt satakunnan kadulle, sieltä tuomiokirkon kadulle ja edelleen Lapin tielle. Reittiä pitkin voi edetä Petsamon kaupungin osaan, jossa Raisa oli usein isänsä luona viikonloppuisin. Kukaan ei ole ilmoittautunut esimerkiksi äiti ja tytärpariksi, vaikka asia on ollut julkisuudessa. Raisan seurassa liikkunutta naista on kuvattu noin 40-vuotiaaksi sekä hieman rotevaksi ja mahdollisesti häiriintyneeksi ja hän on puhunut jatkuvasti. Tutkinnanjohtaja Paavo Tuominen kertoi joulukuussa 2019, että naisen henkilöllisyydestä on epäilty, mutta häntä tai näyttöä hänen syyllisyydestään ei ole saatu tarkemmin yksilöityä. Tuomisen mukaan hänellä saattaa olla yhteys kadonneeseen henkilöön. Epäilty oli tuolloin 60-vuotias ja asui Pirkanmaalla. Naisparin Hämeen sillalla havainnut todistaja on kertonut nähneensä epäiltyä naista jo kesällä ravintoloissa, ja hänestä oli jäänyt epämiellyttävä kuva. Todistaja on saanut pelänneensä naista ja halunnut väitellä tätä. Eräs silminäkiä kertoi havainnostaan noin vuonna 2017. Hän näki hyvin tuntemansa naisen kävelemässä koskipuiston suunnasta kohti hotelli Tammeria ja Armonkalliota nuoren pitkäjalkaisen ja kevyesti pukeutuneen naisen kanssa. Vanhempi nainen piti nuoresta naisesta kiinni tiukasti ja puhui tälle vihaiseen sävyyn. Silmin Silminnäkijä kertoi myös naisen nimen. Naisen kerrottiin syyllistyneen myöhemmin henkirikokseen. Marraskuussa 2022 Tuli ilmi, että poliisi on epäillyt Raisan katomisesta Virpi Puttia. Useampi henkilö oli nähnyt Virpin ja Raisan tuntomerkkeihin sopivan kaksikon liikkuvan yhdessä Tampereella. Yksi silminnäkijöistä kertoi poliisille ajoneensa syksyllä 1999, Rongan katua pitkin hotelli Tambrin ohi ja tunnistanut Virpin kävelevän tien toisella puolella noin 20-vuotiaalta vaikuttavan selvästi pidemmän naisen seurassa. Pituus on olennainen havainto, koska Raisa oli 175 senttimetriä pitkä ja katomisyönään hän oli pukeutunut korkokenkiin. Silminnäkijä tunsi tuolloin 27-vuotiaan Virpin, Kuntosali-harrastuksen, TV-sarja Gladiaattorien ja Tampereen ravintolaelämän kautta. Virpi ei huomannut häntä, koska keskittyi seuralaiseensa. Nuori nainen vaikutti siltä, ettei olisi halunnut olla Virpin seurassa ja yritti vetäytyä poispäin. Kaksikko vaikutti olevan sanaharkassa keskenään, ja Virpi oli katsonut itseään huomattavasti pidempään naista ylöspäin ja vaikuttanut pyytävän rahaa. He etenivät mutkitellen, mahdollisesti joko nuoremman naisen humaltelan vuoksi, tai siksi, että Virpi liikkui niin tiivisti hänen kyljessään. Nuori ja pitkä nainen oli pukeutunut tummaan liian lyhyeltä vaikuttavan pikkutakkiin ja kiinnittänyt hiuksensa taakse. Silminnäkijä kertoi havaintonsa poliisille loppuvuodesta 2016. Kahdesta naisesta teki havaintoja myös nainen, joka odotti miesä kanssa taksia hotelli Tammerin edustalla samana yönä kuin Raisa katosi. Puoli yhden aikaan Koskipuiston suunnasta lähestyi kaksi naista, joista toinen oli nuori ja huomattavan pitkä ja vaikuttanut hieman päihtyneeltä, mutta kävelleen rivakasti. Toinen nainen oli noin 35-vuotias, 165-senttinen, vaalia hiuksinen, puhelias ja ruumirakenteeltaan vantera. Heidän matkansa jatkui Satakunnan katua pitkin Tuomiokirkolle päin. Silminnäkijä kertoi havainnostaan poliisille jo muutama viikkoa myöhemmin. Naiset havaitsi myös henkilö, joka käveli Koskipuiston seudulla kotiinsa myöhään päättyneestä työvuorosta. Hän kiinnitti huomiota naiskaksikon hitaaseen kulkuun. Naista nuorempi vaikutti noin 18-vuotiaalta ja voimakkaasti päihtyneeltä. Hän muisteli tällä ollen yllään lyhyt hame, musta blazeri ja mustat korkokengät. Huomiota herätti myös heidän ikäeronsa, sillä vanhempi nainen oli noin 40-vuotias, noin 160 sentinen, pienikokoinen ja vaalien hiuksinen. Työmatkalainen ohitti naiset, jotka jäivät hortoilemaan lapintielle. Havainnoistaan hän kertoi vuoden 2016 loppupuolella. Poliisi selvitti tarkasti Virpi Putin liikkeitä vihjeiden perusteella ja kuunteli tämän puhelinta kuukan ajat vuoden vaihteessa 2019 ja 2020. Lisänäyttöä Virpin osuudesta katomiseen ei kuitenkaan saatu, eikä häntä päästy kuulemaan aiheesta. Viimeiset aikansa ulkomailla viettänyt Virpi menehtyi loppuvuodesta 2021. Marraskuussa 2022 Virpi oli ainoa tiedossa oleva epäilty, eikä hänen osuuttaan mahdollisesta henkirikoksessa ollut saatu pois suljettua tai vahvistettua. Kolme henkilöä on kertonut poliisille kuuleensa Armonkalliolla huutoa. Armonkallion leppäkadulla sijaitsevassa puutalossa kaksi naista kuulivat kaksi voimakasta naisen kirkaisua, lähteestä riippuen puolen yön tai kello kahden tai kolmen aikaan. Sen jälkeen kuului auton muottorin kiihdytystä. He eivät kuitenkaan nähneet mitään. Poliisi on ottanut tämän vaihtoehdon vakavasti ja tehnyt myös telekuunteluoperaation kyseisessä kaupungin osassa. Kirkaisut kuuli myös Armonkallion Haarakadulla asunut nainen. Hänen mukaansa ensimmäinen huuto oli vertahyytävä ja toinen vaimempi. Kukaan ei kuitenkaan uskaltanut mennä ulos katsomaan, mistä ääni oli peräisin. Toisen havainnon mukaan huuto oli peräisin Lapin tieltä, toisen mukaan Haarakatu kymmenen autohallista. Kaikista näistä silminnäkiä havainnoista ja todistajista huolimatta Raisaa ei koskaan löydetty. Raisa julistettiin kuolleeksi 15. lokakuuta 2007. Kuolinpäiväksi merkittiin 16. lokakuuta 2004, jolloin katomisesta oli kulunut viisi vuotta. Raisa siunattiin 26. lokakuuta 2007. Hän sai nimensä muistolehtoon Kalevan kankaan hautausmaalle. Läheiset pitivät muistotilaisuuden Ja tässä oli tämän jakso. Kiitos, jos kuuntelit tänne saakka. Ensi viikolla ollaan toisten katsomistapauksen parissa.